on siis Arka. Mä esittelen tää mun kepi. Testataan tämmöstä uutta keppiä. Ahas, onpa syöphampa. Ihana. No, ja, vähän vielä. Joo, se on ihan sopiva. Juostaan kun rallimakkarat. Tähdyttiin nyt, mutta vähän vielä jatketaan. Noin, nyt on hyvä paikka tähän jäähtyä. No niin. Irti. Hei, mun keppi älä koske. Ei. Missä mä olet tästä? Hei, joo, jee. No. Mä sain sen jo kiinni niin nopea kun mä pystyn. Mitäpä suurelle, jos mä haluan. Ehkä ei joo, en mä tiedä. Itä siitä, ei. En mä halukaan. En mä tiedä, heitä nyt sittenkin. No heitä. Pois pesillä. Se on hei kuuraparta, se on Arttulan nimi. Heitäs joo. Joo. En mä yhtään Sekin valkoparta. Hei valkoparta. Sun parasta. Kuuraparta. Siis joo heitäs. Se höpöttää. Miten rauhoitu nyt vähän. Se heitti sen. Mä en jaksoin odottaa. Mä sain se haettu. Olipas nopei. Miu, hien hyppy. No, minä en mitä hyvää. Kun tappelija koettiin. No, pureskelu kysyi. Miksi sun otti siihen? Mun piti pureskella. No, miksi sinun heittää sitä? Ei niin. No, mihin mä taas joudun hakee se? Joo, tämmönen oli tää video. Ja tykätkää. Ja painakaa motia, jos haluatte lisää.